Seuraava lähtö valmiina, viides lähtö, ryhmä 5 ja B alle 850 kuutiosenttiä ja 2000 kuutiosenttiä. SM-lähtö eturivissä numero 3 Viik, 1 Keke Roosberg ja numero 6 Helge Snabjok, joka ajaa turbottomalla autollaan, siis tuolla oikeassa laidassa. Toisessa rivissä numero 5 Seppo Tuunanen, tämän vuoden tulokas Escortillaan, ja numero 8 Pekka Korkeakoski Opelillaan. Näin lähdettiin. Keke Roosberg, maailmanmestari, ottaa tuttuun tyyliin tuon oman paikkansa. Yli 500 hevosvoimainen Lancia Turbo on näyttänyt jälleen voimansa. Mutta kyllä me odotimmekin Nils Gustav Wikiltä tätä, mitä hän juuri tekee. Hän yrittää ulkokautta Keke Roosbergin ohi. Nils Gustav tietää, että hänellä on ehkä tehoa BMW:ssään vielä enemmän kuin Roosbergin Lanciassa. Mutta tällä kertaa ajokokemus, joka on Roosbergin käsissä, piti kuitenkin pintansa ja Wik joutui vielä toistaiseksi jättäytymään. Tilanne säilyy täällä Tarun kaarteessa ennallaan. Keke Roosberg, Nils Gustav Wik ja sitten Helge Snab, tuo mainio nopea automaalari. Snabin kunniaksi siis on mainittava se, että hän nimenomaan ajaa ilman turboa, kuten Keke Roosbergkin Formula 1:ssä, niin kuin kaikki hyvin tietävät. Tämän vuoden lopullahan Keke ajaa yhden kilpailun turboautollaan ja sitten ensi vuonna hän saa tuon Honda Spirit Turbon kokonaan käyttöönsä koneeksi ja vasta seuraavana vuonna odotetaan maailmanmestaria uudelleen. Nämä olivat siis Keken omia kommentteja. Kilpailu etenee, Keke ajaa pitkästä aikaa Suomessa myöskin Suomen mestaruuspisteistä, vaikka hänellä varsinaiseen mestaruuteen ei olekaan mahdollisuuksia. Huolimatta leveistä racing-renkaista näyttää Nils Gustav Wik, että BMW:ssä löytyy tuota voimaa ja puhtia. Pikkuluokkaa johtaa Pentti Rantanurmi, toisena on Arto Männistö numero 12, jolla on Keke Roosbergin. Ja nimenomaan hän on Keke Roosbergin sponsori silloin, kun puhutaan jalkineista, eli näistä mainioista drivers-kengistä. Jälleen Keke Roosbergin. Huippunopeus tuonne suoran päähän tällaisella nopealla autolla on noin 200 kilometriä tunnissa. Sen jälkeen pitkä kaare, joka kyllä kysyy renkaita ja kysyy myöskin kuljettajan käsivoimia. Jälleen varikkokaare, jossa Keke hakee ajolinjaa kaukaa tuolta ratalinjan ohi. Ja Markku Jalonen on tässä keskeyttämässä. Hänellä oli mahdollisuudet SM-hopeaan, mutta ilmeisesti ne tässä valuvat nyt sitten hukkaan. Valuvatko ehkä öljyn mukana? Punainen valo siellä auton ohjaamossa on kuitenkin syttynyt. Ja Korkeakoski numero 8. Arto Männistö lähtee ohitusyritykseen ja Rantanurmi seuraa. Tässähän niin kuin hyvin tiedätte ajetaan kahdessa eri luokassa, mutta aina nämä pojat haluavat kuitenkin kamppailla pienen auton vauhdilla noiden isojen kanssa ja niinpä tuossa Korkeakoski siis ajaakin isompi kuutioisella laitteella. Mutta tässä kuitenkin jälleen maailmanmestari ja Nils Gustav Wik, joka ajaa elämänsä parasta kilpailua. Olemme kuitenkin vasta lauantai-päivässä. Tässä on vielä Nils Gustavilla samoin kuin Kekellä kaikki mahdollisuudet jatkaa sunnuntaina. Kuvaamme Porsche-kuljettaja on Hannu Pohjola, joka aikanaan oli jo jääratojen Suomen mestari, mutta ei onnistu tuolla Porschellaan tällä kertaa. Korkeakoski on edelleen ahdisteltavana ja tässä Arto Männistö suorittaa tyylikkään ohituksen ja samalla Rantanurmi saa pieniä iskuja kylkeensä. Turhia taisteluja, kun ei luokkakilpailussa ajeta nimenomaan Korkeakosken ja Rantanurmen väliin. Keke kuitenkin ohittelee vauhdilla kilpailijoita, jotka ovat hitaampia samoin kuin Nils Gustav Wik. Ja nyt on Männistö tuossa kärjessä, Korkeakoski siinä isomman luokan autollaan välissä. Ja Lehtiluoto on saavuttanut erittäin hyvin minillään, mutta Rantanurmi siinä edellä. Kyllä tämä Ahveniston rata Kekellekin on tuttu jo Formula V:n ajoilta, joten mitään vierasta rataa hän ei mene. Siellä vilahti myöskin Jouko Kallion Fiat Mirafiori,
jolla hän ajelee rallia ja oli ilmoittautunut myöskin Jyväskylän suurajoihin mukaan. Ja Carl Paulson mukana pelissä tässä autossa. Helge Snapp, edelleen tämä nopea maalari. Tuunanen ja Pohjola. Niin kuin näette, Pohjolan renkaat eivät pidä, hän halusi ja etsi leveämpiä renkaita, mutta niitä ei löytynyt koko Suomesta ja näin hän joutuu taistelemaan Porschellaan kapeammilla renkailla. Siinä ohitusyritys, jossa Lehtiluoto on ohittajana. Kovaa taistelua, ajolinjat ovat vähän hukassa, mutta löytyivät hän vihdoin. Maailmanmestarikin joutuu jo tuossa johtoasemassaan jarruttelemaan, mutta samalla ohittelee jälleen kierroksella hitaampi. Rinne oli Fiatillaan siinä ohitettava. Tässä aina ohjelmasta Tule liekkinä saavuin kerran ja nyt katsotaan kuinka nopeasti Ahvenistolla palomiehet toimivat. Vuosia sitten, ei nyt sentään ihan vuosikymmeniä sitten, Pauli Toivoselle kävi samalla tavalla Ahveniston moottoristadionilla. Ja Pauli huomasi, että palomiehet eivät ole lähellä. Hän ajoi suoraan paloauton viereen ja sanoi, että herrat olkaa hyvät. Ja tässäkään vaiheessa ei palomiehistä ole tietoakaan, niin kuin näette, kuljettajalla itsellään on vaahtosammuttaja kädessä ja hän suorittaa tätä omatoimista sammutusta. Kallis auto, joka on pakko huolehtia kuntoon ja sammuttaa. Löytyihän se vaahtosammuttaja sitten lopulta ja tässä tullaan maaliin. Voittaja siis Keke Roosberg, toinen Nils Gustav Wik ja kolmas Helge Snapp. Eroa oli vain 0,2 sekuntia, joten Nils Gustav Wik antoi jo viitteitä siitä, mitä kaikkea on tulevassa ja tulemassa sunnuntaiksi. Ja näin Keke kulkeutuu sitten ratavaan mekaanikkonsa ja sen jälkeen ollaankin sitten palkintojenjakotilaisuudessa ja tunnelmissa. Voittaja Keke Roosberg, oli se yksi kysymys. Koska olet viimeksi saanut Suomessa SM-pisteet? Osakilpailu. Mä jo ajattelin, mitähän se meinaat kysyä. Kai 73 vissi. Ja se tapahtui missä? Ei aavistustakaan. Ja nyt sä nouset kuudenneksi SM-tilastossa tältä kaudelta. Miltä tuntuu? Tuntuu hyvältä. Mä en ole pisteissä mukana. Hienoa, kiitoksia. Ja saako pyytää ylös palkintopallille? Ja näin tämä nätti kannu menee ilmeisesti Keken palkintokaappiin myöskin. Ja tätä tytöt on odottanut koko päivän. Ja myöskin Kekelle sitten tämä Honda Turbohattu. Hondan turpoa. Mitä odotat siltä ensi kaudella? Alkukaudesta varmastikin tulee olemaan vaikeuksia. Mä silti odotan, että se tulee olemaan nopea. Olisin erittäin pettynyt, jos on ongelmia eikä ole edes nopea. Ja varmaankin näin ei tule käymään, vaan auto tulee olemaan kyllä nopea, mutta sille ei tule varmaankaan kovin usein maaliin kauden alussa. Se on aika iso kehitysprojekti. Se varmaan kestää tuonne kevääseen ennen kuin sillä rupeaa tulemaan tuloksia. Mutta olet toiveikas kauden 85 suhteen. Joo, mä oon erittäin tyytyväinen mun koko kahden vuoden pakettiin. Menistä minne vaan, niin joutuu kehittämään jotakin aina. Ja mun mielestä on aika mielenkiintoinen haaste ruveta kehittää kokonaan uutta turpoa.
Tällä kaudella on vielä kilpailuja jäljellä. Mitä odotat niistä? 4 kisaa jäljellä. Kaikkein suuremmalla mielenkiinnolla odotan Afrikkaa, koska siellä mun pitäisi ajaa Turbulle. Kiitos. Ole hyvä.